Kun yritystoimintasi loppuu, muista antaa tarvittavat ilmoitukset Verohallinnolle. Ilmoita yritystoiminnan päättymisestä ensin lopettamisilmoituksella. Ilmoitus tehdään YTJ-palvelussa tai lomakkeella osoitteessa ytj.fi. Tiedot välittyvät YTJ:stä myös Verohallintoon, joka poistaa yrityksen rekistereistään eli arvonlisävero, ennakkoperintä ja työnantajarekistereistä. Toiminimiyrittäjä ja maa- tai metsätalouden harjoittaja voi ilmoittaa toiminnan loppumisesta ja poistua rekistereistä myös omaverossa. Ilmoitus on kuitenkin tehtävä YTJ:ssä, jos haluaa päättää rekisteröinnin myös kaupparekisteriin. Huomaa, että et voi tehdä lopettamiseen liittyviä ilmoituksia puhelimitse. Tee arvonlisäveroilmoitus vielä siltä verokaudelta, jolta rekisteröinti on päättynyt, vaikka varsinaista toimintaa ei olisi enää ollut. Anna ilmoitus ja maksa vero viimeistään toiminnan päättymiskuukautta seuraavan toisen kuukauden 12. päivänä. Esimerkiksi, jos toiminta päättyy 30.11.2021, ilmoita ja maksa arvonlisävero viimeistään 12.1.2022. Jos yritykselläsi on pidennetty verokausi, eli olet antanut ALV-ilmoituksen 3 kuukauden tai vuoden välein, viimeinen ilmoitus täytyy antaa toiminnan päättymiskuukautta seuraavan toisen kuukauden 12. päivänä, eli usein tavallista aiemmin. Jos olet maksanut palkkaa ja yrityksesi on säännöllinen työnantaja, ilmoita työnantajasuoritukset tulorekisteriin ja maksa ne siihen asti, kun rekisteröinti työnantajarekisterissä päättyy. Tarkista lopettamisen yhteydessä ennakkoveron määrä, sillä sen maksuvelvollisuus ei pääty lopettamispäivään. Voit hakea ennakkoveron muutosta, jotta et maksa sitä liikaa tai liian vähän. Hae muutosta ennakkoveroon omaverossa. Tuloveroilmoitus on annettava siltä vuodelta tai tilikaudelta, jonka aikana toiminta on päättynyt. Tuloveroilmoituksen antamisaika kannattaa merkitä muistiin jo lopettamisen yhteydessä. Jos ilmoitusta ei anneta, voi tästä seurata veronkorotus. Veroilmoituksen määräajat vaihtelevat yritysmuodoittain. Tarkista määräajat vero.fiistä. Muista myös säilyttää yrityksen kirjanpitoaineisto ja tilinpäätös 10 vuotta ja tilikauden tositteet 6 vuotta. Huomaa vielä, että työttömyyskorvausten ja muiden etuuksien edellytyksenä saattaa olla se, että elinkeinotoiminta on todella lopetettu ja lopettamisesta on ilmoitettu Verohallinnolle. Lisäohjeita yritystoiminnan lopettamiseen ja verotukseen löydät vero.fiistä. Muista ainakin nämä asiat. Tee lopettamisilmoitus, tarkista ennakkovero, anna viimeiset ilmoitukset ja maksa verot ja muista antaa myös tuloveroilmoitus.